Tiesitkö? Me täällä 22 000 asukkaan Iisalmessa. Asumme luonnonläheisesti ja turvallisesti hyvien kulkuyhteyksien äärellä. Mukavassa kotikaupungissamme on useita vientiyrityksiä, joissa on osaaville ihmisille töitä. Muuta meille! Iisalmessa pitää pääkonttoriaan Suomen suurin säästöpankki. Mikä on tuo vuonna 1883 perustettu pankki, jolla on kaikkiaan 17 konttoria? Suomessa on yli 100 000 yrittäjäjärjestön jäsentä, joista 3500 on Pohjois-Savossa. Iisalmessa meitä on noin 400 ja Joni-poikamme on yksi heistä. Morjesta. Minusta tuli yrittäjä vanhempieni innoittamana. Olen toiminut nyt perheyrityksessä 3 vuotta ja halusin ottaa vähän enemmän itselleni vastuuta. Ja sitä kautta innostuin yrittämisestä ja sain pääpainokseni Kirkkopuiston kotipizzan. Yksi juttu vielä. Tiesitkö minä vuonna Iisalmen yrittäjät on perustettu? Vastaa kommenttikenttään ja voit voittaa lipun otteluun. Kauden päätteeksi osallistut myös Genelec G1 kaiutinparin arvontaan.